Sit mä en näe sua taas ikinä, jos sä katot jonnekin. Homon kanssa naimisiin. En mä aio kadota mihinkään. Mä haluun löytää vaan paikan, missä mun ei tarvii piileskellä keneltäkään. No, sitähän sä voit ihan hyvin olla täällä sängyssä. Jos joku tän talon asukkaista näkee mut, mä saatan joutua vaikka vankilaan. Ai minä vai? Mitäs sä täällä puhut? Mä leikin täällä kettua. Syöletissä mun helvetin iso kyrpän suussa. Sitä se kettua. Pesti ikinä. Lyhdyssä. Aha. Onks tosi kans, ettei tarvii taas olla huolissaan? Ei tarvii, ei. Onks tuolla joku? No ei mun tietääkseni. Ai, ai, ai sattuu. Se riikää. No perhana. Suthan pitää viedä lääkärille, toi kohta lopu. Oi, oi, oi. Mennään yläkertaan, niin pääset pötköttämään. No. Jätetään tää laatikko tähän. Mm. No mikä ihme takia? Hyvä poika. Hienosti toimittu. Aha! Mä oon siis oikeessa! Mene vaan. Mä soitan sulle. Aivan kuten haluatte, ylhäisyys.